Moro. Se olisi retkiauton esittelyn aika. Oli alun perin kyllä ajatellut, että mitään pakuesittelyä en kyllä tee, mutta niin se mieli muuttuu tässäkin asiassa, niin kuin monissa muissakin asioissa, ja tässäpä se nyt tulee. Eli ihan ensimmäisenä, kun haluaa retkipakun niin rakennella, niin ensin täytyy löytää se auto. Ja mä löysin tämän nettiautosta vain nettikaravanista, jommasta kummasta. Joku oli huutanut huutokaupasta vanhan poliisiauton ja ajanut sillä muistaakseni on 2000 kilometriä ja huomannut, että tässä on moottorivikaa ja se oli myynnissä sitten moottorivikaisena ja minähän se hullu sitten menin sen ostamaan tämän auton, koska näytti minun silmään aivan täydelliseltä. 140 jotakin tuhatta kilometriä ei ruostutta. Sitten takaosa oli valmiiksi verhoiltu ja eristetty, koska tämä on ollut jonkunlaista tutkimuskäytössä. Tätä ei ole semmoinen perusmaija, missä on sikaosastot ja muut. Ja valmiiksi oli tuo inverteri ja ihan maasähköt, eli tuolla auton perään takana on se karavaanipistoke. Ja korotettu, mikä halusi ehdottomasti. Neliveto. Lukot on tässä. Joka tämä oli sieltä huutokaupasta huutanut, niin oli laittanut nuo valot toimintaan ja tommosen tommosen niinku ohjausvehkeen tuohon ja sitä voi kaukosäätimellä ohjata ja sitten tuosta paneelista. Ja on ulos ja sisälle kaikenlaisia valoja. Ja tässäpä niitä näkyy. Ja tilasin Liettuasta uuden moottorin tähän. Tässä on 2 litran tuplaturbo dieseli. Tässä on semmonen tyyppivika ja siihen se uusi moottori ja sitten se tyyppivika on korjattu, että ei tuo uudestaan sitä samaa ongelmaa. Ja tässä oli 140 jotakin tuhatta, kun mä tämän ostin ja tuo vähän reilu 10 tonnia ajellut uudella moottorilla ja se toimii oikein hyvin. Ja sillä lailla, niin katsotaanpa mitä on pitänyt tehdä autolle, että siitä on tullut semmonen niin kuin minä haluan. Ja kaikki on tehty sillä tavalla, että äkkiä vaan nyt huomasin, että pitää saada tuommoinen, niin äkkiä tehdä. Ja itse kun tekee, niin saa semmoisen niin kuin sattuu tulemaan. Mutta toimii itselleni. Auto ostamisen jälkeen heti ensimmäinen juttu sen moottorin vaihdon lisäksi tietysti niin oli sänky. Katsotaan minkälainen sänky on ja siitä sitten seuraava. No niin, sänky on tämmönen, että sen voi kasata tuonne taakse ja läjää ja tähän jää tämä tila tällä lailla. Ja tässä on tommonen vähän niin kuin ajatteletta sohva. Omin pikkukätöisin tuohon tommosen patjankin ompelin sinne. Tämmönen tuohon menee päälle tuolla vissisti ja noin, niin siinä voi istuskella ja tuosta tablettia sitten. Netistä sitten ohjelmia. Näkyy varmaan muissa videoissa vähän paremminkin. Tämmönen näin ja levitetäänpä se sitten sängyksi, niin minkälainen se nukkumahomma siinä sitten. Tuolla lailla yhteen siihen ja nyt siellä on yhden hengen sänky ja levitetäänpä se vielä sitten, niin nähdään mitä siihen mahtuu toinen. Noin ja tällä lailla näin se leviää ja sitten näkyy, että siellä on sängyn alussa on täynnä sitten laatikoita ja tavaraa. Joo, tämmönen siitä sitten levitettynä tulee. No niin, tuo lisäpätkä tuossa sitten tällä selkänojana silloin kun on kasattu ja silloin kun on 200 reissussa, että yleensä mulla ei tuo palaa tietysti on mukanakaan, jos on yksinään tai koiran kanssa 200, mutta sitten kun on tehty vaikka, oltiin viime kesänä viikon reissu Norjassa, niin
ihan mukavasti. Otin kahdestaan tässä kyllä oikein hyvä nukkua. On tässä sängyssä. Sitten tuo ilmanvaihtohan se tuli heti seuraavana vastaan, että ei halua pitää ikkunoita auki. Kun nukkuu autossa, niin tilasin Saksasta tuon Max Fan Deluxe. Tai kehuttiin, että sen paras ja se on kyllä hyvä. Se on aivan älyttömän tehokas täydellä teholla ja hyvinkin hiljainen. Pienelle teholle kun laittaa. Ei tarvitse olla kovin isolla, niin vaihtuu mukavasti ilmayöllä ja ei pidä paljon minkäänlaista ääntä. Ja se oli toki jännittävä juttu sitten se reijän teko sinne kattoon. Kyllä mä sitä vähän hirvittelin ja katselin toki sitten ohjevideoita YouTubesta ja netistä ja ei se sitten ollut kovin kummonen juttu. Ja tässähän tuo katto ei ole peltiä, vaan se on jotakin, mitä liian lasikuitua tai jotain semmoinen noin 10 milliä vahvaa jotakin. Ja kaksi kerroksinen, että tuossa välissä menee semmoinen tuo ilmastoinnin kanava. Täällä on taakse oma ilmanvaihtokone, siis tehtaalla laitettu ja se oma säätönsä lämmitystä ja viilennystä. Siinä ei toki ole ilmastointilaitetta, eli ei viilennystä, mutta niin sehän tämä tuuletinta, tämä näin blokkas sen. Mä vein sen tuosta kohtaa umpeen ja se tulee niinku tuolta takkaa päin. Täällä onkin vaatekaappi, se nyt jää niinku tavallaan tänne täällä, en tiedä näkyykö videosta, mutta tuolla on nuo ilmanvaihto, nuo venttiilit. No mä ajattelin laittaa umpeen joku kaunis päivä ja sitten avata tästä näin, että se pääsee tästä tulemaan ulos. Semmonen ilmanvaihto sitten. Toistaiseksi on pitänyt eestä vielä ikkunaa vähän raollaan. Siihen hyttysverkko kesällä ja talvella ei tarvikkaa. Ja vaihtuu ainakin varmasti, vaikka mä uskon, että tuokin kyllä yksistään riittäisi. Mutta kaiken varalta pikkurako, niin näin. Sitten lähtikin lämmitin pöhiseen, niin katsotaanpa lämmitintä seuraavana. Tuossa on tuo kattotuulettimen kaukosain tuo iso musta ja tuo näyttö tuossa on lämmittimen ohjausvehe. Sen alla on sitten tuo häkävaroitin. Ja tää lämmitinhän toimii sillä, että tästä säätää joko teho 1-10 tai sitten pidetään noita kahta pohjassa. Ja se vaihtuu, voi tilata, että montako astetta me halutaan tänne sisälle. Ja siinä näkyy nyt sitten paljonko on lämmittimeen sisäinen lämpötila. Ja tuossa on auton sisältä. Ja sitten kello on väärässä. Tämä akujännite. Toki tuo ei pidä tietenkään ihan paikkaansa, kun niin ohuet piivot, niin siinä on jo, se näyttää aina vähän vähemmän kuin mitä sillä akussa oikeasti on. Nyt on tilattu 21 astetta ja sanotaan, että ei me haluta kuin 3 äkkiä lämpenee tuo lämmitin tuolta sisältä. Siinä on 122, mä aika vasta pistisin päälle. Katsotaanpa ulkopuolelta, miten se on sinne itse kone asennettu. No niin, täältä auton sivusta löytyy tää lämmitin. Ja mäpäs näytän, miltä se näyttää täältä sisältä. Mä omiin pikkukatoisin tänne. Tähän taivuttelin tämmösen metallikuoren, että täältä mitään tavaroita tai roskaa tai muuta putoille siihen lämmittimeen ja syty palaamaan tai muuta. Vaikka yllättävän vähän se lämpenee tuo lämmitin, niin kuin se lämmittimen kuori tuolta pakoputki, mikä siinä lämpenee. Tuolla on polttoainepumppu, tilasin siihen semmoisen Super Silent pumpun. Se alkuperäinen piti aika kovaa napsutusta. Tiedä kuuluuko tässä videossa, mutta tämäkin vähän napsuttaa, kun se lähtee käyntiin, mutta se hiljenee sen jälkeen. Tuosta menee ilmaa sisälle ja tuolta
ulos tästä laitteesta ja puskee tuonne autoon sitten. Siinä on polttoainetankki ja sammoti ja tuolta menee läpivienti, pakoputken läpivienti auton pohjaan. Tuossa on tulee ilmaotto, se menee kans pohjaan. Tuolta noin ja pakoputki tulee täältä sitten. Täältä ulos. Ja mä oon eristänyt sen pakoputken semmosella eristysliinalla, mitä saa motonetista tai motonetista ja muualta. Se eristää kyllä se kuumua ihan tosi hyvin. Tämän näköiset systeemit on täällä. Joo, sittenhän on seuraavana tuo aurinkopaneelit tuli laitettua ja ostin paremman akuun. Tässä ne oli kuulemma ollut ihan kaput ne poliisilta tullessa ne akut mitä oli, että oli laitettu sitten aika perus semmonen lyijyakku, niin vaihoin vähän isomman 95 ampperitunnin AGM, Dual AGM Exide. Ja 200 wattin semmoista litteetä taipusaa aurinkopaneelia ja vastoin parempia ohjeistuksia, niin asen sinne kumminkin suoraan siihen kattoon kiinni liimalla. Ja kyllä ne tuo viime kesänäkin toimi ihan hyvin. Sitten vähän peloteltiin, että ne lämpenee ja ei silloin saa niin paljon tehoja, mutta ei mulla ainakaan ollut mitään ongelmia, että parhaimpina niin kuin aurinkoisina päivinä 170-180 wattia. Eli minun nähdäkseni aika lailla toimii ja katsotaan montako vuotta ne siinä sitten pelaa. Ainakin yhden kesän pelas hyvin. Eiköhän nuo pelaa, mikäpä niissä sitten. Ja siihen piti läpiviennit tietysti tehdä. Liimasin suoraan ne kattoon. Mulla ei sitten videota ole, mutta näitä jokunen kuva tuossa on. Ja läpiviennit, sitten piuhat sisälle. Ja sitten katsotaanpa se sähköosasto tuosta. Niin pikkusen ahas paikka, mutta kuskin penkin takana on. Tää inverteri oli tässä valmiina. 2000 wattin Victroni ja tuohon sitten laitoin tuo aurinkopaneelien lataussäätime. Ja tuossa on maasähköjen Mikavirta. Ja tuolla on niiden valojen tommonen ohjausmoduulihommeli ja sitten on penkin alla tuo hupiakku. Eipä ne sen kummemmat. Joo, seuraavana sitten tämä keittiö. Tässä on vesiallas, jonka tein tästä en tehnyt allasta, mutta laitoin tämän uunivuoka tiskialtaaksi. Tästä on oma video katsoa. Sitten on ladattava tämmönen hana. Sen kiinnitys on vielä. Mulla on siihen systeemiä valentennokkereilla. Siinä on hana ja tuolta sivuoven takkaa tulee veet. Ne näkyykin siinä jo. Vai näkyykö? Näin ja täällä on tämmönen laatikko. Piti ottaa se ylimmäinen tämmönen sininen laatikko pois tuosta, että tuo tiski allas mahtuu tuossa olemaan. Ja sitten täällä on induktioliesi, mikä on kyllä aika loistopeli. On tehokas ja mulla on toki tuommoinen rettikeetinkin aina mukaan, että sillä voi keittää vaikka vettä tai muuta, mutta niin, inverteri päälle ja tommonen induktioliesi. Ja jääkaappia mä oon säilyttänyt tuolla sängyn alla silloin kun se on mukana, mutta eipä se näin talvella läheskään aina oo. Tässä siihen semmonen kiskosysteemi laittaa, niin se olisi nätimpi sieltä riustasta esille. On se nyt tosi toiminut. Noniin. Tässä on muuten valoihin tuo kaukosääji. Tommonen. Ja täällä sitten myös ohjaus. Mutta
sitten vielä muutoskatsastus ja verot. Eli ihan lyhyesti. Mä kerron ensin pikkusen, miten se toimii, ja sitten mitä mun piti tehdä, että tämä sai muutoskatsastettua. Eli matkailuautot on Suomessa henkilöautoja, ja henkilöautoista pitää maksaa autovero. Autovero maksetaan kustakin autosta vain yhden kerran elämässä yhdestä autosta. Ja nyt jos meillä on pakettiauto, se ei ole henkilöauto. Ja jos mä haluan muutoskatsastaa sen matkailuautoksi, niin sitä tulee henkilöauto ja mun pitää siinä kohtaa auton sen hetkisestä arvosta laskettuna noin, voi mennä pieleen vähän, mutta noin 30% on se autovero. Ja jos mulla on vaikka 5 tonnin auto, niin siitä sitten lasketaan noin 30 % muistaakseni. Ja se tekisi sitten vaikka 1500 €. Näin. Sitten on autoverovapaa matkailuauto, jossa on sitten ne korkeusvaatimukset. Se oli vaikka tyyli, että metri kertaa puoli metriä matkalta pitää siellä asuintilassa olla vähintään 185 senttiä korkeanta tilaa. Ja vesipiste pitää olla ja jotain muuta tämmöisiä vaatimuksia. Ja jos ne täyttyy, niin pakettiauton muutat matkailuautoksi, niin se on edelleen sitten autoverovapaa, ja sun ei tarvitse autoveroa maksaa. Sitten on tietysti tämmöisiä pakettiauton näköisiä autoja, jotka on rekisteröity jo henkilöautoksi, kuten tämmöiset Transporter Caravelle ja Multivanit, niin ne on usein jo silloin heti ensi rekisteröinnissä niin rekisteröity henkilöautoksi ja se autovero on maksettu silloin. Ja se on ollut silloin tietysti jäätävän kova summa, koska se on siitä sen hetkisestä arvosta. No niin, ja sitten vielä on yksi, eli nämä viranomaiskäytössä olleet autot. Niin kuin tämä auto, kun tämä on ollut poliisiauto, niin tästä se autovero on kuoleentunut. Eli viranomaisethan ei ole maksanut, tietysti Suomen valtio on ottanut taskusta toiseen taskuun, vaikka sekin on aivan tyypillistä. Niin tässä tapauksessa ei ole sitä tehty, mutta kun on ollut viranomaiskäytössä, mä en ole 100% varmaan, onko se viranomaiskäytössä vai hälytysajoneuvokäytössä, jompikumpi, niin vähintään 2 vai 3 vuotta, niin se autovero kuoleentuu. Silloin kun mä olin ostamassa sitä, mä soitin verottajan auttamaan puhelimeen ja kysyin, että tämmöinen rekisterinumero, tuleeko mulle autovero maksettavaksi, jos mä muutoskatastan tämän matkailuautoksi. Ja ne tarkisti ja sanoi, viranomaiskäytössä on ollut, että ei tarvitse. Näin. Selkeä homma. Sitten, mitä mun piti... Okei, otetaan vielä se toinen verojuttu. Eli autovero on se kerran elämässä autosta. Ja sitten on tämä ajoneuvovero, joka on vuosittain maksettava. Ja tässä autossa esimerkiksi, kun tämä oli pakettiauto, niin se ajoneuvovero oli 470 vuodessa muistaakseni. Ja nyt kun mä muutoskatsastin tämän henkilöautoksi, niin viime vuoden puolella se oli vielä siinä noin 500 €, mutta 2026 eli tämän vuoden alusta se muuttui niin, että matkailuautoissa ei, eli kummassakaan näistä kahdesta autoverovapaa tai autoverollinen matkailuauto, niin kummassakaan ei ajoneuvoveroa. Eli käyttövoimaveroa ei ole ennen tarvinnut maksaa, mutta tämän vuoden alusta pitää maksaa. Eli se vuosittainen autovero, ja mistä nyt on hehkutettu sitten lehissäkin paljon, että nyt kaikki karavaanarit lopettaa karavaanaamiseen ja matkailuautoja enää myö ollenkaan ja näin. Niin se liittyy tähän ajoneuvoveroon, joka vuosittain maksetaan. Se oli aikaisemmin vaikkapa tässä autossa ajoneuvovero 510 € matkailuautona. Ja tämän vuoden alusta se on 1014 €, eli noin kaksinkertaistu. Ja tosiaankin aikaisemmin matkailuautot on ollut käyttövoimaverovapaita. Ne on semmoinen helpotus tehty. Korjatkaa, jos on väärässä, se voi olla joku muu. Mutta tämmöinen kumminkin on vaikutus sitten tullut vuoden alusta. Ja nyt jos tämä olisi pakettiauto, tämä olisi edelleen 470 vuosi. Nyt kun tämä on matkailuauto, niin tämä on 1014 € vuosi. Toki mä pistän tämän aina seisontaa, kun mä en käy tällä retkellä tai lähestulkoon. Ainakin en talvella, kesällä mä käytän enemmän. Sitten vielä, mitä mun piti tehdä tälle, että mä sain muutoskatsastettua tämän pakettiautosta matkailuautoksi,
niin tässä tarkistettiin, että ilmanvaihto on check, ruoanlaittomahdollisuus, minuutti oli check, istuimia ja pöytää, missä voi ruokailla, check, ja sänky vähintään 108, vai oliko 190 kertaa 140 kokoinen sänky, check, on 200 kertaa 140. 200 kertaa 120. Ja vaatimus oli 190 kertaa 120. Tämmöiset vaatimukset on tässä auton verollisessa. Sitten jos olisi se auton vero vapaa, niin siinä olisi se korkeusvaatimus ja jotain muuta vielä. Ja ei ollut mikään juttu tosiaan tämä muutoskatsastus. Se maksoi, muutoskatsastus maksoi muistaakseni 120. Sillä suht kalliilta tuntuu, mutta mä en ole ihan varma, että vaikuttiko se, kun mä tämä oli niin 2-paikkaiseksi pakettiautoksi rekisteröity, niin mä pyysin lisäämään tuon 3. jakkaran, joka nyt ei ole tuossa paikalla. Se näkyy siinä vesien asennusvideolla, käytte tsiikkaamassa siitä, niin tuossa on yksi lisäjakkara. Niin mä pyysin sen lisäämään. En ole varma, että vaikuttiko se sitten vähän siihen hintaan. Mutta tämmöistä. Ja kirjoita kommenttiin kysymystä ja korjaa, jos ja kun mä olin monessa asiassa väärässä. Sillä lailla. Tämmönen retkipaku on mulla. Paina tykkää nappia, jos tykkäsit katsoa videota ja pistä kanavatilaukseen, jos haluat nähdä lisääkin videoita. Ja kommentoi mitä tykkäsit pakusta ja mitä tekisit erillä tavalla tai mikä oli hullua tai jos huomasit jotakin muita vikoja tai parannettavaa, niin laita ihmeessä kommenttia. Mä mielellään kyllä luen niitä ja vastaankin aika lailla varmasti kaikki. Ei muuta kuin nähdään. Toivottavasti nähdään seuraavalla videolla sitten. Se on moro.